Eli täällä aamussa haastattelussa Jussi Vatanen Tuntemattoman sotilaan lehdistönäytöksessä ja näyttelet elokuvassa Koskelaa, niin kertoisitko tietämättömille, että millainen henkilö on kyseessä? No, Koskela on Tuntemattoman sotilaan yksi tämmöisistä, voisi puhua nyt päähenkilöistä. Tämä elokuva kertoo konekiväärin joukkueen tarinan Koskelaan tai joukkueen johtajan. Väinö Linna kirjoittaa romaanissa semmoisia määritelmiä, mikä oli käsikirjoituksessa meillä. Koskela on jo talvisodan veteraani, kun jatkosota alkaa. Ja se on se asia, mikä erottaa Koskelaa hänen miehistään. Kun tuommoinen sotilasjoukko vuosia on yhdessä, niin kyllähän siinä hitsautuu sitten yhteen eri tavalla. Joo, no Tuntemattomasta sotilaista on tosiaan julkaistu aiemmin kaksi kirjaa ja kaksi elokuvaversiota, niin millainen sun suhteessa tähän ilmiöön oli ennen leffaan päätymistä? No, mä oon täytyy myöntää, että mä kuulun siihen kansanryhmään, joka on Tuntemattoman sotilaan lukenut jo aika varhaisessa vaiheessa. Muistaakseni joskus ala-asteella mä olisin lukenut ja nähnyt niitä leffoja sieltä lähtien, että kyllä osaan siterata Tuntematonta, jos tarve vaatii, niin tilanteessa jos toisin. Nykyään mä yritän välttää sitä ihan sen takia, koska jotenkin arvostan sitten Väinö Linnan kirjaa niin paljon, että monesti se on semmoista ryöstöviljelyä, jos sitä liikaa käyttää tekniikkiä tyhmistä sinänsä hauskoissa asiayhteyksissä, mutta siltä se tuntuu vähän jotenkin ryöstöviljelyä. Mutta kyllä mun suhde oli hyvin läheinen romaani. Sillä tavalla tiesin ja tunsin. Joo, no miten sitten kuvailisit tätä sun hahmoas verrattuna näihin muihin versiointeihin, että mitä samaa ja mitä eriä? No, ihan tämän tausta huomioon ottaen, että tämä oli mulle niin tuttu tämä kertomus, että roolihenkilöstä, niin ja myös ne aikaisemmat versiot siitä, mitä se on näytelty, niin mä ajattelin, tai tulin siihen johtopäätökseen, että en mä voi nyt oikein miettiä hirveästi. Tää nyt vaan niinku keskittyä tähän, että on niinku, ihan niinku mikä rooli tahansa muutkin. Sitten vaan niinku yrittää päästä niinku siihen henkilön sisälle ja vähän niinku niiden kaikkien kuuluisia repliikkiä niinku taakse jotenkin, että minkälainen ihminen oikeasti sanoo niitä. Käyttää niitä lausahduksia, mitkä meillä on vähän tämmöisiä Pokemon kaltaisia monille semmoisia Pokemon kaltaisia juttuja. Niin päätin, että en mä rupea niinku vertailemaan tästä. Mä yritän etsiä jotain uutta kulmaa, koska meikäläinen tässä iässä ja tällä elämänkokemuksella eikä oma sukupolveni edustajana lähde näyttelemään niin sotaleffaa Koskelaan. Sitten tulee pakosta erilainen kuin aikaisemmat versiot. Vaikka mä yrittäisin tehdä siitä, että mä teen samanlaisen kuin Risto Tuorilla teki 8, mitä se on, 7-6 tehty, niin mä pystyn siihen, että tulisi pakosta erilainen. Niin sitten mä ajattelin, että mä oon vähän turha ja sitten kaivella niitä ja yrittää löytää sieltä jotain uutta. Että vaan niin omalta pohjalta ja otetaan mitä tulee. Joo. No millaista oli sitten työskennellä louhimiehen ohjauksessa? Mä olin tosi iloinen ja onnellinen ja otettu siitä tyylistä, että silloin kun me haluttiin käyttää ja keskittyä johonkin tärkeään kohtaukseen, niin sitten siihen käytettiin aikaa vaikka loputtomasti. Aku saattoi pyytää erilaisia versioita, että voisiko se lähteä ja tunne olla alkuun vähän erilainen ja koska se muuttuu näin. Kyllä niistä tehtiin aina niin pitkään, kunnes oltiin siihen tyytyväisiä. Kyllä mä olen tosi... No, kyllä mä ihailen louhimiestä ja sitä intohimoa, millä se suhtautuu sille. Joo. No, miltä sitten tuntui niin kuin näyttelijänä olla mukana näin suuressa projektissa, joka jää mahdollisesti elämään myös tuleville sukupolville? Ainahan elokuvat jää elämään tuleville sukupolville. Että se on se hieno se kirous siinä, että kun kuvataan jotain kohtausta, niin siihen pitäisi aina siihen jokaisen hetkeen pystyä antaa kaikkeensa ja pystyy latautumaan täysin. Koska sä et pysty muuttamaan sitä enää, se on sitten semmoinen aihe. Tähän liittyen, niin kun mä sen tiedostin, että tää on niin uskomaton juttu, että mä tekee tätä.
tietystihan se yritti keskittyä siihen tekemiseen ja tajusi sen, että mä en ole täällä mitään niin elämyksiä sellaista kokemassa. Työtä tää on niin muutkin. Mm. Mutta sitten taas toisaalta, niin olihan se kyllä tullut tosi innoissaan tänä olla. Ja toisaalta niin se tarkoittaa, että kun on iso tuotanto, niin ne on myös aika välillä pitkäpiimasta odottanut päivät. Sillä tavalla kuluttavaa oli monessa mielessä. Niin joku tuossa huikkasi, että sulla oli 60 kuvauspäivää. Pitääkö paikkaansa? Joo, kun takuinkin. Joo, no sitten ihan loppuun kysyisin vielä elokuva ja Suomi 100 juhlavuoden tiimoilta, että mitä suomalaisuus sulle merkitsee? Tällainen visainen kysymys. No sehän on erittäin hyvä kysymys, johon pitäisi jokaisen pystyä vastaamaan. Kyllä mun mielestä suomalaisuus merkitsee sitä, että meillä on halua ja kykyä pitää toisistamme huolta. Me halutaan niin kuin myös osoittaa se. Sitten taas toisaalta niin jokaisesta suomalaista löytyy sisua ja tarmoa, jolla pääsee vaikka läpi harmaan kiveltä. Sittenkään se sitten on. Joo, hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea leffan pariin. Kiitos paljon.